Moi kaikki, täällä LP-lollimalli. Tänään me tehdään vähän erilaista videoa, eli mun kanavan esittelyvideo. Tää ei oo muuten ihan oikein kummonen, muuta kuin että mä puhun siitä, että mikä on LP-lollimalli. Eli ensinnäkin täällä kanavalla olevat uudet ihmiset eivät todellakaan tiedä, mitä mä oon tehnyt ja sillään, paitsi varmaan kun joskus selaa näitä videoita. Mut siis itsestään mä oon perus 10-vuotias tyttö, joka tekee petsi sekä pelivideoita ja jopa näitä jotain just vlogeja tai semmosia, kuten tääkin nyt on. Mut siis mä teen yhden jutun, anteeksi tosta taustamelusta, kun mä oon nyt pihalla. Ne mut siis kuitenkin mä myös kerron tässä videolla, että miten mun kanava syntyi. Ja siis se on aika mielenkiintoinen tarina. Paitsi se liittyy tuohon LP-lollimalli-kanavaan. Tää on LP Lexi Pet Shop. Mut siis mä oon todellakin tottunut sanoa LP-lollimalli, joten koittakaa tottua siihen. Please, älkää tappaka mua. No mut siis kuitenkin onkin ton LP-lollimalli-kanavan niinku toi sanon nyt luonti tapahtui 5 vuotta sitten. Elikkä se voisi sanoa, mun LP-lollikanava on nyt 5 vuotta. Siis mä aloitin tupaamisen 5-vuotiaana. Miten? Siis mä tein pienenä, siis joskus aika myöhään tein se illalla, niin kun mä olin just rupeamassa nukkumaan. Siinä illalla katsoin vähän just videoita ja silleen niinku halusin tehdä ja huvikseen tai kokeilla, että pystyykö tekemään soittolistan. Niinku vaikka ei olisi tiliä. Niin sitten mä menin pöhkönä tekemään sen ja sitten pum, mulla oli YouTube-kanava. Alussa mä olin mun koko nimellä tai mun omalla nimellä ja sukunimellä. Ja se oli vähän just kiusallista. 5-vuotiaana, hei. Sitten niinku äiti just kehotti, että mun pitäisi vaihtaa tosi äkkiä se nimi. Ja mä vaihoin sen Jessica XD. Tadaa! Ja sitten mun varmaan pidintä aikaa, jos mä vaihdoin sen LPS Junioriin, joka on ollut mulla aika pitkään. Ja sitten mä muutin sen LP-lollimalliksi. Ja se on ollut tähän asti se mun NS-kunnon nimi. Ja siis mietitte, että ja varmaan jotkut teistä miettii, että mistä nimi LP-lollimalli. Ensinnäkin LP, Let's Play, tai silleen. Joo, koska voi rakastaan pelata. Ja silleen, ja sitten Lollimolli on mun lempinimi. Joten LP Lollimolli sopii mun mielestä hyvin. Eikä semmonen LPS Lollimolli. Se on vähän huono. Mut siis taas LPS Lexi Pet Shop. Se on hyvä. Elikkä mä yritän pitää kuitenkin ton LP-lollimolli-kanavan ehkä vähän enemmän niinku musiikkivideo kautta pelivideokanavana. Tai ehkä ei niitäkään musavideoita. Mä siis säästän kyllä ne, mitä mä oon nyt tähän mennessä tehnyt. Mut siis tästä lähtien mä poistan niinku ainakin tosta sanon nyt kaikki tyhmät videot tietenkin, koska niitä noloimmat videot. Miksi mä tätä kerron teille? Mut siis tästä lähtien mä poistan kaikki
niinku tämmöset vähän tyhmät videot ja pelivideot tältä LPF Lexipetsä-kanavalta. Ja sitten niinku tietenkin poistan sen mun yksittäisen Growtopia-videon, joka on ihan syvältä. Siis se kamera on syvältä ja peli on jotenkuten syvältä. Sillä jotenkuten mä tykkään vaan farmata siellä. Miksi mä tätä kerron teille? Ei se teitä kiinnosta. Mutta siis kuitenkin sieltä poistan sen Growtopia-videon ja silleen. Ja sitten mä kyllä sitten LPL-kanavaltakin poistan ton sanon nyt sen Growtopia-videon. Niin silleen. Mut siis älkää huoliko, jos te haluatte multa videoita, älkää pelätkö, mä en ole loppaamassa todellakaan. Mä yritän vaan saada vähän näitä mun kanavia järjestykseen, että niillä tehtäisiin jotain yksittäistä. Joo, anteeksi, mut ei oo tää jalkaa häiritsevää, mut ihan sama. Kuitenkin sitten, apua, mikä se juttu olikaan? Siis mä jätän kyllä ne vetsivideot, mitä mä oon tähän mennessä tehnyt tolle LPL-kanavalle. Tietenkin Kapakonin ostokset. No, joo, tietenkin se on ostosvideo, ei petsivideo. Vaikka siinä minä käytän petsiä, mutta silti. Muuten, onko kukaan tulossa Kavakoniin? Minä olen. Minä rakastan Kavakonia. Mitäkään sieltä taas saa? Minä ostan kaikki häntä pystyyn pokkarit. Vaikka mulla ne on jo, paitsi ne on kaverilla lainassa, jota mä en näe ikinä. Paitsi joskus. Mut siis ihan tämä kuitenkin. Ootteko te tulossa Kavakoniin? Minä odotan teitä, mutta siis löytää tuolta Pokemon huoneesta enimmäkseen värin kaverin kanssa. Ja siis mut tunnistaa enimmäkseen, jos joitain teitä kiinnostaa, niin mulla on Pikachu-reppu, Pikachu-lippis ja jotain päällä. No kuitenkin jotain Pokemon-varustuksia, anteeksi nuo pulut tuolla taustalla, kun ne on ihan stressaantuneita. No kuitenkin mut tunnistaa siis Pikachu-repusta, tosta lippiksestä ja sitten just jostain sanon nyt jostain vaikka perushupparista tai semmoisesta. Ja sit mulla on varmaan siellä sitten Pokepallo mukana. No kun aina. Ja sitten mä otan tietenkin varmaan Pokemonin, siis Pikachuni mukaan. No en varmana. No en varmaan. Sillä mä en halua ketään ampua sillä. Muuta kuin meidän luokapoikia. Tosi hyvä selitys. No, mutta siis kuitenkin sitten taas Kavakonissa voin nähdä. Voitte tulla mua moikkaa ja silleen. Ja siis en oikein tiedä. No kuitenkin voitte jotenkin mut tunnistaa siellä. Siis jos joku ei tiedä, se on normaali koululla. Kavakon. Miksi mä hehkutan niin paljon Kavakonista? No siis kuitenkin Kavakon on tulossa ja silleen. Mua näkyy kyllä sitten siellä Pokehuoneessa ja niitä ehkä pelaamassa tai jotain. Tulkaa haastaa mut Pokemon-pelissä, sillä mä voitan teidät. Lol. Miksi mä oon näin tyhmä? No, mutta kuitenkin
eiköhän tää video tässä, mä oon rupatellut tässä jotain 10 minuuttia. Joo, mutta ihan kuitenkin. Tilaa jos tykkäsit mun videomatskusta ja tykkää jos tykkäsit tästä videosta. Ja se olisi ensi kertaa. Moikka!